Jesse, heitä tuo keppi, mikä tuossa laiturilla on, niin koirille. Mä voin heittää. Jesse, sano keppi. Mikä täällä? Mikä täällä? Keppi. Keppi. Hyvä Afrika. Hyvä Nara. No, Nara. No hei. Hei, koirat. Koirat. Tykkää vilkota. Väliin. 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 Niin. Kuka tiputti mun kengän laituri alle? Saa sen siltä pois. No ei varmana. No kai se nyt kelluu tuommoinen.